Lähdemme muille maille vierahille. Ehkä ainoa oikea rockstar, mitä Suomesta löytyy. Andy McCoy. Yeah. Ja Andy McCoy on tullut todellakin takaisin kaupunkiin, eli olkaa varuillanne. Sulevo sanoi muuta kuin, että siehä sälli oot. No haisiä hiemmää. Ostako hyvä hevosi? Hei. No, Andy, sä oot ollut aika kauan pois Suomesta ja sä oot nähnyt ja sua on pyöritetty kyllä vaikka missä, niin sä oot ollut aikamoinen julkis. Sä oot ehkä sen, kun sä sanoit televisiossa sen, että mulla on 30 donaa rahaa, niin sä oot kyllä ollut aikamoinen poisessa myllytyksessä. Mä muistan sen tapauksen, joo. Mä olin menossa ostamaan keppiä seuraavana päivänä, 26-27 tonnia, niin mä kehasin. Mä otan pari tonnia, sitten voi pitää bailaa, tiedätkö, sen jälkeen pari päivää. Ja ne kysyi tämän kysymyksen, tietenkin mulla oli sitten 30 donan fikas, ja ne kysyi, ja mä oon mikään valehtelija, ei mulla on 30 donan, ja sit mä oon Lontoossa ylihuomenna siitä päivästä. Joku soittaa tietysti stadista, että täällä on kauhean haluu, Andy, että mitä sä nyt teit? No, en mä tiennyt, mitä mä tein. Yeah. McCoy. Ja meillä on toinen vieras, ketä otetaan myös sisään, ja hän on Ismo Alanko. Ja terve Ismo. Terve, terve. Sä oot kanssa puuhailu aika monen näköistä ja sä et oo kauheesti mokannu ilmeisesti julkisuudessa ikinä mitään. Vai ootko? No, riippuu kenen mielestä. Näitten kriitikoiden mielestä. Paitsi yhden, joka poistui just tästä ohjelmasta. Mut julkisuuskuva on silti vielä kunnossa. Jaa, no mä en tiedä, kun mä en oo itse niinku mielestäni mitenkään vääntänyt minkälaista julkisuuskuvaa niin itselleni, että mä oon yrittänyt vaan olla ihan oma itseni ja tehdä musiikkia. Niin sä et oo kotilijoiden kannessa vielä. Ei, mutta se on just se juttu, että media antaa siis kuvan ja sä tapat sit jengiä rundilla, että mitä vittu, sä oot ihan erilainen jäbä kuin mitä mä luulin, että sä oot. Sitten sä kysyt, hei, ketä sä tunnet, joka tuntee mut, joka on mun friendi? Ei ketään muuta kuin Ilta-Sanomatta Ilta. Se lentää fönäris tulos heti. Mut onks te Silli oikein? Päästättekö te Avotakan kotiin tutkimaan kotia ja teidän huonekaluja ja miten te asutte ja mitä ruokaa te laitatte? Päästättekö? Se on lehti. No ei oo näkynyt Avotakkaan, ei oo päästänyt. Mitä tapahtuu Sivais? Eikö se rokkari Alamäki olla siitä, kun naistenlehdet rupee liikaa lähentymään? No lähennellet jo vuosikymmenen, en mä tiedä. En mä
tiedä alkaksi mikä alamäki, mutta se tarkoittaa sitä, että sä oot niinkö, sä et ole enää vaan sellainen rockstara, sus tulee niinkö, sä household name, mikä on, miten sen kääntää nyt, että sä oot niinkö, näin, väärinpäin, sä oot vaan julkis, jengi unohtaa sen pääjutun, että tää jääpä, esimerkiksi tää on biisin tekijä, niinkö mä, tekee musaa, blä blä blä, ja sit keskitytään kaikkeen muuhun, paitsi mihin pitäisi keskittyä, me saadaan meidän, tiedätkö, toi voi leivän päälle, musiikilla. Te olette kyllä molemmat aika vahvoja persoonia tässä suomalaisessa rock-sektorissa. Niitä on aika vähän teidän kaltaisia tyyppejä, jotka on aika itsenäisiä ja ylpeitä siitä omasta itsenäisyydestä. Että ette ole mitään perseen niin kuin myyjiä, että ette tarvi niin kuin mitään tällaista paskalehdistä teidän ympärille ilmeisesti. Omillaan pärjää, mutta siis niin kuin julkisuuttahan tavallaan niin kuin kahdenlaista. Että tavallaan on tämmöinen mediajulkisuus, mitä itse asiassa tarvitsee jossain määrin, koska täytyy tiedottaa ihmisille siitä, että jos sä teet uuden levyn tai lähdet keikolle tai jotain, niin jos sä haluat tässä kupposessa maailmassa, niin kuin, että siellä on joku, joka on kiinnostunut siitä, niin täytyy kertoa ihmisille kuitenkin siitä, että tämmöinen on olemassa, niin ne voi itse sitten päättää, onko ne kiinnostuneita siitä vai ei, mutta jos ne ei tiedä siitä, niin niitä on helvetin vaikea päättää siitä, että niinku, halusin sitä vai ei. Ja mutta siis ne vääntää. Se itse asiassa kuitenkin se olennainen niinku, tavallaan julkinen toiminta, mitä harjoittaa näin niinku, musiikintekijänä, niin on se, että siis niinku, vääntää jostain kuitenkin erittäin intimeistä oman pään sisäisistä asioista juttuja, joita sitten niinku, tarjoaa tarjottimella ihmisille, että vittu kuunnelkaa, tässä se on. Ja se on sitten niin kuin tavallaan sitä sellaista kommunikointia ihmisten kanssa, mikä on koko jutun clue. Että se mediajulkisuus on vaan semmoista pinnan rapsuttelua, että siellä niin kuin vaan niin kuin heitetään jotain kommenttia, että kuunnelkaa nyt, mä oon tehnyt tällaisen jutun ja bla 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 bla, ja sitten se heitetään roskikseen saman tien. Mun mielestä on olemassa ihmisiä, jotka tekee asioita, ja sitten on niitä, jotka puhuu siitä ja tulee katsoa, kun muut tekee. Konsta, sä oot kans ollut jollain lailla julkisuudessa, sähän saat kirjeitä hirveästi, eikö saa? Kaikki gimmat rakastaa sinua. Mä muistan ton ihan melkein. Miten se on? No joo. No, eihän mä voi tällaisen miehen keskelle mitään kimmoista puhua. Halleluja! Taas vaihteeksi Konstan erittäin vaikeeseen ja tärkeeseen kysymykseen. Se on Vilma Slitskevskin alkuperäinen nimi. Vilma Slitskevskin alkuperäinen nimi on Annele Laine. Täällä sitä jälleen ollaan ja Andyltä haluttaisiin heti kun tästä julkisuudesta puhutaan, niin kysyä sellaista asiaa, että sä oot tullut siellä Los Ampeleksissa ja sä oot tullut Lontoossa ja pitkin poikin perännyt, niin poikkeako tää Suomen tää julkiselämä, mitä siellä on? Että ollaanko me täällä jotain tupauunoja vai? Toi on vaikea kysymys mulle, koska kun mä menen maasta maahan ja duunan niin kuin PR, se on sama juttu. TV:tä, lehtiä, mitä radio, tietenkin radioasemia ja sitten viedään Wine and Dine, tietenkin ihanaa, että viedään raflohia, jota oli itse maksaa. Mutta ei se mun mielestä poikkea, mitä mä oon nyt tikkonut viime aikoina, mitä mä oon duunannut täällä. Levit tulee jonkun ajan päästä, että mä teen tämän duunin niin kuin aina etukäteen, kaikkien tietää. Se on niinku 6 viikkoa ennen tai jotain sellaiset. Sit kun levy tulee, bam, kaikki tää PR tulee yhtä aikaa. Ja se on joka maassa aika sama, eikä kukaan rundaa ennen kuin levy on ollut markkinoilla 6 kuukautta. Viikkoa. Mä oon vähän laiska, että mun joskus meni kuukausiksi.
Niin kai se on vähän silleen, että ei voi olla tähti, jos ei elä lehtien kanssa. Niin kuin, ei aina haastatteluja tai esiinny TV:ssä. Nämä lehdet on eri juttu. Sä voit käyttää shokkitaktiikkaa, käyttää sitä ja tätä, mutta ne on tärkeä siinä mielessä, jos sä haluat myydä levyä. Isvon täytyy myydä levyä, mun täytyy myydä levyä. En mä tiedä, kuinka monta tyyppiä on väittänyt, että niillä on sun vauva. Tiedän, kuinka monta on väittänyt, että niillä on mun. Että on muita elätettäviä myös. Ja toi media väittää, mitä ne väittää. Tiedätkö, näin snadi juttu voi kasvaa 10 kilsan monumentiksi. Kun se menee 5 suun kautta. Jokainen kasvattaa, tiedätkö, siinä pari jotain etäisyyttä. Ja sitten yhtäkkiä tiedät, se pieni drinkki oli fiksi heroini veskissä. Ja se on mitä media on mulle periaatteessa. Ismo, kun sä annat joskus haastattelu, niin oot sä varovainen siinä, mitä sä sanot. Et pelkäät sä sitä, että kun joskus lehdet tekee otsikon jostain ihan sivujutusta, kun sä kerrot niillä juttuja, ne tekee otsikon jostain ihan tyhmästä, mitä sä oot sanonut siellä, joku ihan mitä oot tarkoittanut mitä, niin se onkin sitten etusivulla, niin yrität sä taiteella siinä, kun sä juttelet niiden kanssa? No ei siinä voi yrittää taiteella, että sit jos rupeaa taiteella, niin sit on ihan kusessa, että ainoa vaihtoehto on vaan yksinkertaisesti, että on oma itsensä ja vaikka on taiteilija. Vaikka sillä tavalla aina mokaa kyllä, mutta mokaa sitä joka tapauksessa. Kaikki mokaa. Ei siinä ole mitään muita mahdollisuuksia kuin mokata välillä. Mulla on yksi esimerkki, nimittäin yhdessä lehdessä, mitä mä katsoin, niin otsikossa oli ne, että Tarjas Mura käveli kaupungilla kaunis paita päällä. No oliko se paita kaunis? En mä tiedä, mä näin sitä paitaa sinulla. Siinä vaan luki. Sä et ollut, se oli joku toinen. Mä tarkoitin Tarjas Muraa. Kuka se on? Never mind. En mä tiedä. Se on Nurmeksesta. Ai se on Nurmeksesta. Mitä se tekee? Onko se urheilija vai laulaa? Mitä? Hän on kaunis. Ai kaunis. Hänellä on kaunis paita. Kaunista tuplasti, wow. Jumalauta, tää kuulostaa kauniilta. No Andy, kun sä oot elänyt nää huimat hanoroksajat ja sen jälkeen sä oot puuhaillut, mitä oot puuhaillut, niin onks sun, kun sulta on varmaan 10 000 kertaa aina kysytty, että onks sun ikävä niitä hanoroksa-aikoja, niin nyt sä kapusit tossa vähän aikaa sitten lavalle näiden vanhojen VR-iden kanssa lauteille, niin miltä se tuntui? Jee, takahuoneessa oli ihme fiilis, ihan kun se oli joku time warp, että aika oli pysähtynyt. Se on ihan sama fiilis. Meillä oli Nastasia, mutta ainoa ero oli sit lavalla. Hei, nää jäävät heittää jotain muu. Mä kirjoitin ihan noissa. Mä olin biisin kirjoittaja. Ne heitti jotain vanhaa noin biisiä. Ne oli siis mun biisejä. Ja mä menen lavalle. Nää on heittäneet tätä rundilla nyt jonkun aikaa. Tiedä, kundit muistaa biisit. Mutta ne unohti, että Andy ei olisi kuullut näitä biisejä, vaikka kirjoitti ne 12 vuoteen. Se alkoi helvetin hienosti. Sitten jossain vaiheessa mä huomaan, että mä en muista omia biisejä. Nää jäbät, mun on pakko niinku tsekkaa, että missä vitus mennään. Mä olin ihan niinku kuusi. Okay. Wow. Nyt hypätään kuuhun, nimittäin mennään tsekkaamaan vanhaa Hanoirox-videoa. Ja katsotaan, minkä näköinen äijä oli joku aika sitten. Thank you.
Se oli Andy McCoy ja ollaan kiitos, Andystä, kiitos todella paljon. Ollaan Andystä mitä mieltä tahansa, mutta kyllä Andy on aika kova jätkä vääntämään ja virkkaamaan näitä biisejä. Siitä ei kyllä pääse mihinkään. Tämä on Andyn uudelta albumilta, joka tulee kaupoihin näinä päivinä ja erittäin, erittäin hyvää kamaa on kaikki muukin, mitä sieltä löytyy. Ja tässä ohjelmassa näemme erilaisia julkisia ja julkisuuden henkilöitä ja nyt Konsta lähtee rumpuihin. Ja Ismo Alanko laulaa tässä päätteeksi sitten myöskin uudelta levyltään olevan kappaleen Pakko päästä pinnalle. Ja näinhän se julkisuudessa on, että pakko on päästä pinnalle ja sitten kun puupää pääsee pinnalle, niin siellä on pysyttävä. Katsotaan kuka pääsee tästä laumasta pinnalle.